Honttas moro. Tässä sitä kävellään ja itketään. Keltaisia lehtiä alkaa pihaa olla tään. Ja joo. Suurin sytypavalo on nyt. Suurin surun aihe on täällä. Ei oo ku ohjarin rauvasta jäljet enää muiston. Tuo on ainut lumeen liittyvä. Miten se sanon? Harrastusväline. Polaris lähti tänne ja jäljelle ei jäänyt mitään muuta kuin jumalatolle jää tuota työkaluja. Mutta. Jotta positiivista kanavan toimintaa ajatellen, niin taas on tehty lisää investointeja tuonne tuon niin kuin editointipuolelle. Mutta niistä varmaan pari viikon päästä lisää. Tehdään semmonen unboxaus. Pätkä voi sanoa, että on järeää kalustoa. Oli tarkoitus tehdä 360 kameralla video, mutta rupesin kokeilemaan näitä. No siinä on DJ-antarra, mutta näitä Roden mikkejä, niin tuohon kameraan, mutta eihän se yhdistänyt. Siinä pitää olla ilmeisesti adapteri. Onneksi rupesin kokeilemaan ja kiitokset Kimmo Koolle. Kyösti Koolle. Käykääpä muuten ottamassa Kyösti Koon kanava haltuun. Kaveri asuu tällä hetkellä Bangkokissa ja monta vuotta asunut Pekingissä ja siellä kanava esittelyssä, niin on tievoissa se. Elikkä se, että hän toimii ostajana tuolla Aasian suunnalla, eli kiertelee messuja ja sen semmosia. Käykää katsomassa, sillä on hyviä videoita kaiken maailman isolta Kiinan markkinoilta ja niistä ostopaikoista, missä on tyyliin tuhansia myyjiä per markkinapaikka, niin siellä on laijasta laitta. Ei tietenkään näitä, mutta jos tämmöisiä puukkoja haluaa tilata, niin niitä löytyy varmasti. Kyösti pannuko työkalut päivässä, niin kirjoitti kommenttia siihen Insta-esittelyn videoon. Niin. Että hommata klikkeet ja muut. Ja minä ajattelin, että on mulla Roden-vehkeet on olemassa. Ja nyt rupesin illalla sitten testailemaan näitä. Eihän ne toiminutkaan. Ja pitää olla joku adapteri tuohon siihen kameraan, niin senkin tilasin tänne. No se ei ollut 300 ruun, mutta kuitenkin. Ei passannut samalla lailla suoraan niin tähän aktikameraan. Mutta se on tulossa sieltä, niin ottakaapa se Kyöstin kanava tosiaan haltuun ja käykää katsomassa siellä, minkälaista on Kiinan markkinoilla kamaa tarjolla ja mihin hintaan. Siis nehän ei ole yksittäismyyntiin tarkoitettuja juttuja, että ne on ihan tukkukauppaa todennäköisesti. Mutta käykää katsomassa. Oli vähän meininki, että jos laittais tuohon vähän töiskentelykaluja tuntuu seinälle, vaan mulle jää perkele sytkäri tuohon. On kyllä jotenkin, on niinkö
olo varmaan ilo tytöstä, jolla on tavara kasvanut umpeen, niin tuntuu ihan samalta. On joten niin on semmonen. Vähän niinkö ei oikein niin osaa sanoa mitään. Annanpa siitä. Iltasikaarit palaa. Nyt on Korvametropolissa siirretty tuota talviaikaa. Mulla niin ärsyttää, kun tämä on niin pimiä. Pimiä illalla tämä piha, kun aurinko laskee, niin että nyt. Täällä se ei hirveän pitkään aika tarvitse pitää tuota sammuksissa noita tuheravaloja, kun tuota kesä on niin onnettoman lyhyt. Eikö se ollut, taisi olla juhannusviikko, kun minä sammutin ne. No nyt ne on sytytetty. Olihan ne sammuksissa pari kuukautta. Reilu 2 kuukautta. Niin nyt. Mullahan on haaveissa tässä, eli tässähän pystyy nyt tuota. Ja olisi pystynyt aikaisemminkin. Siinä voi nuo romut vittuun tuolta jo. Ja saisi auton tähän talliin sopimaan, että pystyisi jotain pientä edes tekemään. Ei tarvitsisi aina tuota työ... Mikä nyt menee ohi? Eeppa. Ei tarvitsisi aina tuolla työnantajahallilla tuota olla tekemässä. Pikkujuttuja semmoisia, mitä pystyisi tuota tekemään. Tekemään kotonakin viikonloppuna. Siinä se kuluisi aika. Ei sen puolelle paremmat vehkeet olisi hallilla, mutta tuota. Sitä on kuitenkin työpaikalla silloin. Niin. Minä kuvasin Insta-kameralla viime yönä, eilen illalla tosiaan pätkää, mutta se meni vähän perseelle se editointihomma. Ja itse asiassa sen kameran takia niin tein tänään niitä tilauksia, kun on tuota 4K-materiaalia tuolla nykyisellä koneella. Siis minimissään 4K:ta pystyt sillä kuvaamaan ja minä olen kuvannut 5,7 sille mitä testivideota, niin aika raskas on tuota editoita ne, niin siitä nyt jokainen pystyy vähän niin rivien välistä lukemaan, mitä sitä on tilattu. Mutta voin sanoa, että on jämäkkää kalustoa. Semmonen, että aletaan laittamaan tuota seinälle näitä töyskentelukaluja. Ja minä tämän tuota. Hui jummi jammi. Tuossahan oli valmis tuota koukku. Laittaa tuota noita työkaluja tosiaan tuohon seinustalle. Käännelläänpä tuota työvaloa. Oksasahakin tuli ostettua kelekkaa, ei tarvinnut kertaakaan käyttää sitä. Missään minä sitä ihan niinku muuten vaan kokkeilin. Voin sanoa, että ei.
Ei niinkö tuommoista sormen vahvuista pajukkoa vahvempaan kannata edes tarjota tätä. Aika oli heikkoa tuu. Laatu vaikka on. Vitskarssi. Vähän alemmastut. Semmonen. 16. 19, 17, 18. Puuttuu naama seinältä. Noin. Sinne 19. Meisselille pitää käydä melkein ostamassa tuota jostain. Ihan semmonen oikein niin tuu. Oliko tämä 16? Saatan aikana vaan niinku huonosti painettu ja mitä eli. 11. Nyt mennään niin pieni, että ei varmaan sopiko se naulastakaan edes läpi. Mennään se juuri. 9, 8, 7, 6. Tuohon pannaan pikkusen. Pikkuiset. Kaikki tuommoista, mitä ei tuskin ikinä tarvii. Pannaan ne kuitenkin. On se hienon näköinen, kun hirveän paljon on työkaluja. 12 siitä loppuu varaa kohta. Miten on mahdollista? 13. 10 kyllä on tyhjäksi. Onko tässä yhtä kymppimillistä? Tuossakin on kuuto. Kuuton 7-8, että vähän tuu. Siihen kutska. Tämä on varmaan joku vitska. Ei ku katska. Vitska, kutska, 7-8-8. Noin. Helppoa tämä talli. Järjy, kymppi, kato, 1 kymppi löytyy. On mulla Audin peräkontissa on tuota työkaluja, mutta vakkilaisella ei tohi lähteä tuota mihinkään, jos ei ole valtavia työkaluarsinaaleja mukana. Mikä tämä on? 15 vuotta. 13. Nää arvasin kymppejä ei oo. Tuossa on kyllä mennyt painot. Onko tuo 8 vai 9? On niin, 8-7. Oliko se, eikö tuolla? Tuossa on 8. Taas mennään pikkusen. Onko tämä 6? Ei se voi olla. Ei saatan. Tämä on 9. Eikö mikään tämä? Saatana kun kiiltää. Onko tuo 8? Missä se on? Vai 9? Kyllä se on 9. Joo. Tuosta ei kyllä saa mitään selää. Tuossa on 6. Niin ja 7 välillä. En nyt ole. Näitä ei varmaan tuossa tarvitse näitä koskaan. Pitääkö näillekin panna omaa hyllykkää? Meisselit saadaan nyt unohtaa. Puukko. Tuo pannaan tuon. Ilma-avua, 38, 34, aika järreitä työkaluja tämmöisiä. Talliin, missä ei tuota ole.
Ei tarvita, mikähän tuossa iso on, se on lumilinkos. Issi 17. Mutta laitetaan nyt. Vähän saapi olla, että ne tulee samalle korkeudelle. Saapi tuolla olla puolessa vielä. Puolessa välin tuolla. Perintövasaralla. Tämä on varmaan kuule 40 vuotta vanha. Tämä oli silloin, kun Kuusumus asuttiin maalla aikana. Silloin taisi olla jo tämä vasara. Taisi olla, että tästä lähtee tämä. Luistaa joskus tämä tuppi. Mutta tämä on vanha. Oho, joo, se mulla kääntyikin. Tame. Pienimmästä aloitetaan. Joo, mutta ei se onnistu, kun sehän... Sehän pitäisi niinku jatkua täältä sitten. Onko mulla kaikkia oo avain? Ei oo kaikkia avain, joo. Tää on, voin olla Audin peräkontissa. No, ei tuo iso homma näitä tietenkään on muuttunut. Pannaan siihen vähän reikkimään. Kolsku nelsku ja 30. 28. Teidän on niin saman mittaisia. Saattaa sanoa, että ei tietenkään sattunut. Mä olen ihan samalle tasalle. Ja puutukkurilta ostettu hyllysratsi on kanssa tuolla. Tuolla tuolla. Audin perässä. Onnistuskohan se tuota... Mitä se nyt? Niinkö se on se magneetti tuolla päässä? Mutta miksi se tarttuu tuo avain? Pellaako? Nollilla oli tuo mikki. En muistunut ladata sitä muuten sen edellisen videon jäljiltä. Poltellaan sikaare. Mä oon kuullut halapoja, niin kannattaa poltella. Ei kannata, mutta tuota, jos haluaa polttaa, niin polttaa. Minä vaan katson, onko mulla täällä tuota... Niin tuo ohtalampu osana. Mä nyt saisiko täältä näitä... Hyllyjä irti, kun täällä ei niinku tarvi mitään näitä. Tuossa olisi hyvä hylly sille. Vevori. Pultataan vielä tuolta tuolta. Seinästä irti toki. Sehän pitäisi alkaa olla tuota iskussa. Noin. Katsotaan. Anna on katsotaan. Valostore tai joku, jos näkee, niin voisi tuota jonkun lampun tuota sponsoroi, kuten kuulette. Kuten äänestä kuuluu. Kuinka monella ruuvilla tuo on kiinni? No niin, se meni sinne. Laittaa mitta, kun minä vetelen vaikka naalalla kiinni. Eikä haittaisi kuin milvaukeekin tuota. Ottaisi yhteyttä, niin ei tarvitsisi tuota pyöritellä käsipelissä. Saatais talli tuota kuntoon. Kuin tämä on pitkä? No toinen pultti, kun ruuvi oli tuota niin lyhyt, että pari kierrosta pyörätty, niin tipahtui. Oho. Sensuroitu ja ääni. Minä lisäsin nuo äänet tähän videoon. Eikö tällä ollut ruuveja ollenkaan? Oh, yksi.
Tässä oli vähän fuskattu netti tässä. No niin. Hän kävi äkki. Ruuvimeisselinä. Ei haittais Milwaukeelta tulistot. Milwaukeelta tulistot akkukalusta. En laita ollenkaan pahaksi. Eikä haittale valohtoreiltakaan jos tulistot. Vähän tuota materiaali. Mitenhän tämä meni nyt tämä homma? Oliko täällä vielä ainetta? On siellä. Joo. Elikkä tämähän piti laittaa tuota jonnekin tänne pohjaan. Missä se oli? Rööri. No. Mikä sitä pitää kiinni? Onko se mennyt läjään tämä nokka tästä? Enää voi ottaa teitä nyt poiskin tuolta niitä. No, miksi se ei mees? Täältä naftaliinia on ollut tuota. Pian. Eikä se siihen meni, kun sehän menee tänne. Saatana tästä on Uno apu. Ja tämä on ilmaputki, tulee tähän. Saatana. Tästä on melko onneton tappaa. Ei siitä pääse mihinkään. Vähän valoa päälle, niin saa. Se on mistä. No. Ei kääntää vähän eri kantille. Sitten se mulla pitää tosiaan vielä batterihomma tähän patentoi. Tuonne tämä nyt tuota. Tuonne noin. Noin. Onko nämä suunnilleen samaa mittaisia? Nämä on ihan tämmöistä. Miten tämä nyt sanoo? Tämmöstä, mitä tämä nyt on? Made in Sweden, ainakin lukki. Sillä ei ole sillä mitään väliä. Se pannee tuo, eiköskin mahtavalla korkealla. Nää ainakin tykkään tuosta korkealla. Tää oli paljon matalemmalla tuota alun pitteen. Mitä tämä on vasara? Missä se on? Sukuu kalleus tuolla. Tekää tää vähän alulle sitä tuonne. Noin. Siitä pyöritetään sitten. Ui, kun melkein meni peukalosta läpi. Huoman tuskin se on tuo. Kierrohan se menee tietysti. Miten muutenkaan. Voi ku ois milkkari. Milkkari millä surauttaa. Mutta kun ei ole huikaa ohjelma, onko hengi janottu. Minä panin sen toisen ruuhin. No tietenkin se on toisessa taskussa, missä muuallakaan. Ja sehän siitä vielä. Vittu, tuliko tuo liian kauas tuota seinästä?
Hei se keikkas. Vittu se sitä minkälle. Noin. Ui. Sattuuko se samalle lauvalle kotiin? Öltsärven. Köyhän miehen milloin vaakkeita. Tuliko ne nyt liian lähekkäin nämä hyllyt? Hyllytkö nämä kannakkeet? Eipä se nyt oikeastaan tuo. Tuo osaa olla lähempänä seinää tuo. Mutta jos se näyttää, että se ei onnistu, niin minä sitä sille sponsorimilkkarille. Saahan talvella tuota aina tallivideota tehty. Tallilivet on kaikkein parhaita aina YouTubessa, eikä ne ihmiset tykkää niistä. Satana, ei kyllä usko. Usko ihan pikkukummassa, että itse olen tehnyt. Mutta jos mulla on vähäkään epäilyttää tuo homma, niin missä se osaa saada tuossa? Niin minä haluan laittaa siihen on vähän. No nyt se on haitalla tuo hyllytys. No. Pikkusen niinku topparia siinä. Ei keikka. Sitähän mulla täällä oli nämä vasitut tuota palaset, minkä päällä se oli tuo. Tämä on vähän siinä mielessä vähän pöljästi tehty tämä lämmitin, että ne on tuolla pohjassa. Kaikki ulostulot pakarille ja sitten tuolle, mikä se on, ilmaotto. On vähän hölmäsysti. Kamerahikkehän pitään peristä tänään. Niin mulla on tarkoitus tuota tosiaan, joo. Laittaa sen patterin pystyyn tähän seinälle. Että se ei vie koko tilaa niin kuin näin. Mutta se olisi. Niin tämän pakarin saa silloin vettä tuota tänne alas. Ja allolta on sisäänmeno ja lämpöhän kun menee ylöspäin, niin sitten täältä ulos vienti. Tai sitten vejää vaan ihan, mikä rasi ja pora se on se. Suoraan tuosta. Mulla on se pasiesti jonkun alumiiniputkilaus. Eihän se siinähän se ei enää paljon lämpi, jos se laittaa sen patterin tähän seinään, niin sehän ei silloin ulos mennessä niin enää ole. Ottu liikuumaa tuolta. Kuitenkin. Ja kun sehän pitää vielä tuo akkuhissaa sopimaan. Kun sehän on, tämä niinku virranottohan ei muutu miksikään tässä. Laitteessa tossa. Se on 12 volttia, niin se on 12 volttia. Ainuttu mulla pitää vain vettä lisää, tuntuu tuolla on oven pienessä on yksi raakka. Niin meillä on lisää noita johtoja tänne seinille. Suopu virtaa.
Pitääkö se ihan kokkille pellaa? Oliko se naftaliini ollenkaan? Mulla ei maha olla yhtään tuota. On. On naftaliini. Kokkeillaanko näitä? Siinä näkyy. Tietenkin tuo täyttöhomma menee vähän hankalaksi nyt, kun se on näin ylhäällä täällä. Perkele, tätä ei tullut mietitty. Tätä ei, eiköhän mulla tämä suulakejutsu. Toivottavasti tuossa patterissa akussa on sen verran virtaa, että se pellä pitäisi katsoa olla, kun se on uusi akku. Koko viime talve on ollut lattauksessa melkein. Kai tämä oli perkele, kiisi. No. Katsotaan, miten äijän käypikö tankataan. Ei, jäljellettiin. Lähelle, että tulee olokappään. Kyllä nää se loriis. Tänä mä editun. Sun suippila poistusta. Se sinne. Sitten akku. Pyssyykö tämä enää? Tämä on muuten keikkaa tämä teline, kun tämä laitan. Katsotaan varmasti. Ei, se oli sen verran lähellä tuossa. Miten mulla viime vuonna oli? Missä se akkula tuossa? Näillähän se tosiaan oli mulla tuo. Mun on johot tuolla akun nappossa kiinni. Siinä on lussa. Puh, naista. Apikon pihitkin, olisiko vaan sanoa, ne ei vissi täällä. Audismissa. Noin. Minä en tiedä, että toimiko se. Tuo. Kun se oli mulla tuon akkulaturin kautta silloin. Tää oli kiinni nämä tästä. Otti sen virran näistä. Nyt se silleen. Oli se plus. Plus on plus. Ja tulla on miinus. Ei tämä sano mitään. Saas kokkeilla. Niin kuin oli tyhjä tämä akku. Saattaisi olla tästä meikäläisen. Oho, kytkennästäkin johtuu. No, se on tosiaankin semmoista budjettihommia. Kaikki nämä. Ei siinä vissiin ole virtaa tuossa aika. Pitää ottaa tuosta tulla. Jatkoraakalle, jos tämä toimii. Oli tuolla takaseinällä. Takaseinällä roikkuu sillä koukussa. Että vaatiiko se sitten tuon? Se saattaa olla tason mykkä tuo akku. Mistä vain musta tiedätte? No. Nyt sitten. Start heating. Ai jumala. No. Mitä? Eikö se tuo akku tyy? Eikö se on tuo akku sekin? F4, joo. Antaa vikaa kooni. Elikkä se on tuo akku on tyhjä. Niin kuin minä vähän ounastelin. Tää on hommata tuota
Tää on semmonen ihan oikea muuntaja jutska. Miksi ne vaan nämä johottais näin saatana sekaisin? Ei. Miten minä oon käärinyt nämä edestä? Ei kun se on tuo... Tuo nyt. F4. Mikä oli F4-koodi? Bad butter. Joo. Katsotaan, alkaako se edes lattaamaan tuota akkua. Se saa tahtoa olla, että se ei ala perkele se kovin. On tämä on MTX joku. Nyt se näyttää 14,5 volttia. Nehän on akut on semmosia, että niinku säikäätä, niin nehän syttyy. Pikku isolla virralla, kun vaan miten se pitää tehdä, niin se suottaa olla, että se lähtee pelit 14,4 paasta. Slow. Eikö niin sanotu pisti? Ei, kun se nousee aina. No. No. Ne pitää tässä joku pyhä aika juua puhtaaksi nämä kaikki nurkat täältä. Ja lumilinko. Sen hän joutuu ulos viemään, kun tänne auttoa tuohon. Nää oli tuosta talavella, niin eikö se saatana säily pihallakin tuohon. Onhan se täällähän, se on kyllä paremmin suojassa, että sehän on aina sulana ja kuivana täällä. Jos kuitenkin talavella talakas pitämään autoa aina täällä tallissa, niin niin, sillähän se on haitos. Jaha, virtakin loppuu kohta kamerasta. No. Passaati akku on mikä on tuolla tallissa. Jos joku tarvii tuota hyvää varaosaa aattoa, niin tuota. Jääkääpä hakemassa poista. Siinä on tuota moottori ja vaihelaatikko on tikissä. Sen kytkisiin pitäisi laittaa. Kytki ja sitten tuo, tai kytki varmaankaan, mutta massavahtipyörä, kun se jää siinä ääntä. Takalaakerit on uudet ja tanavaat molemmat puolet. Sisusta on lähes virheettömässä kunnossa, ainoa, että kuskin jakkara yläpuolella niin on tietenkin lippalakista jäänyt paskarantoja. Niitä on siinä. Tähän täällä hirveesti on kehumassa. Toisaalta puolella en olisi käynyt kahtomassa minkä näköinen. Koitaisi joku tarvii. Reserve Taylor Piilar. Saapi. Saapi hakki koko rohju. Alkaa mennä aika viille. Kelita tuntuu ainakin sitten. Sinne jäti akulla tuuri, eipä se tartan. Sillä on lämmitin. Siinä paha olokko. Pitää keskittyä nyt olennaisiin.
Olennais. Ei se suru erotuskissa. Otetaan vähän öltsää tuossa. Semmonen. Ruohan olisi pitänyt perkele, minä ostin näitä säkkiä. Niin nämä tosiaan nämä. Kynttelikät, näitä myötä minä lähden laittamaan pihalle. Se sitten unohtui mulla, kun tää unneltiin sen, kun en saanut tuota 360 kameraa tuossa toimintaa. Semmosta. Otetaan nyt yksi kali. Akku on vähissä tietokoneessa. Semmonen, katsotaan tuunko minä tätä koskaan julkaisemaan, mutta tuossa. Tulipahan nyt hävätelty kameralle, siinä se on tuo. Uutuus. No, tosiaan menee vaikeaksi editointi, se ei jaksa tämä. Mikä mulla on tämä HP. Se ei vaan jaksa. Jaksa 4K:ta alkaa editoon. Sikäli harmi. Harmi, tuolla tulee kyllä älyttömän hyvää kuvaa, siis kuvan laadussa ei ole mitään moittimista. Se on, kun se editoissa alkaa tökkimään niin paljon. Semmo-oinen. Ja tilatkaa kanavaa se tuota. Kuukausi on aika ja nyt on vuorokaudessa niin tullut mitään siihen. Ei siihen tullut kaksi mitään vähän yli, mutta uusia tilaajia. Volyymiä kyllä on siellä, kun painette vaan sitä tilaa kanavan nappia. Eli tämä on pelkkä tilaan nappia. On kahtajia. Se ei siitä ole kiinni. Ja kanavan tilaaminenhan ei maksa mitään. Ja eikä siinä ole mihinkään. Sitä voi painaa ihan rohkeasti. Näihin on tilaan tullut YouTubessa, että näkyy yksikään mielenkiintoinen video, kun sellaan sieltä niitä videoita, mitä en ole tilannut vielä. Yksikään hyvä video, niin minä kyllä suoraan olen aina tilannut kanavaa, että minä en ole arkannut silloin varmaan montako sattaa kanavaa sillä on tilauksessa. Tää ei kannata ujostella. Semmosta.